Anteeksi oikeasti, jos on ollut tällainen. Olen yrittänyt kaikkeni, että sun olisi hyvä olla. Rakastan sua todella paljon, tällaisen todistan. Sua parempaa tässä elämässä ei ole. Olet tuonut siitä. Olet toisiksi rakkain koko mun elämässä, netistä rakkain. Oikein alkaa itkettää, kun näitä sanoo ääneen, mutta oikeasti tarkoitan näitä. Olet täydellinen juurilaisena kuin nyt oot. Sussa ei ole mitään vikaa. Mussa on aina kaikki vikana. Anteeksi, jos on ollut hirveä sua kohtaan. Yritän parantaa tapani. Älä ota tosissas mitään riiden aikana, mikä liittyy negatiivisesti suhun. Mä en tarkoita niitä. On oikeasti aivan episodin jälkeen, että hyvä jos tämän pystyin tekemään. Mä kulutan suhun 12 tuntia päivässä aikaa, joka on aika paljon. Nää tuskat todella ottaa mussakin. Mä en voi elää ilman sua. Varsinkaan jos mun arvo sun elämässä on tippunut. Mä en tiedä sun todellisia tunteita mua kohtaan. Toivoisin, että ajattelet musta samaa kuin mä susta. Ilman sua ei oo elämää, ei mitään. Oikeesti, anteeksi kaikesta. Haluan sun parastas vaan. Rakastan sua ihan helvetisti. Usko se. Sua parempaa ihmistä mun elämässä ei ole eikä tule koskaan olemaan. Mä luin tämän tekstin, koska en pystynyt sanomaan ilman apua. Olisin alkanut itkemään.